Moi! Tänään me ollaan Power Parkissa ja meillä on tällainen haaste, että me pyöritetään hyrrää ja mennään siihen laitteeseen, mihin se hyrrä näyttää. Me ollaan maailmanpyörässä. Wow. Käytiin nyt maailmanpyörässä ja se oli 4/5. 4/5, ihan kiva laite ja rauhallinen. Sitten ottaa uusi laite. Okei, mä vähän jännittää, ettei vaan tuu mitään junkkeria tai mitään. Ei. Junkker! Okei, mä olen nyt menossa sinne junkkeriin. Ja oikeesti mua jännittää, mä en oo ikinä ollut siellä. Mä oon kerran. Joo, mä en oo ollut ikinä. Siis se kiittyi tosi nopeasti ja ei ollut niin paha mitä mä ajattelin. Mä voisin jopa antaa tolle tyyli jopa 5/5. Mä ajattelin ihan samaa. Toi oli kyllä 5/5 oli. Music Express. Me nyt mennään Music Expressiin ja sitten pyörätetään vielä pari ja sitten meillä on se bonus. Okei, nyt mennään. Lähdettiin liikkeelle. Voisit ennen tulla sun päälle silleen. Joo, ei se. Me halutaan todellakin mennä Cobraan just sen jälkeen kun me ollaan juotu kateita. Joo. Kyllä mä tykkään. Se on hyvä. 4/5. Okei, nyt mennään tonne Cobraan. Ja mua vähän jännittääks mä en ikinä ollut Cobrassa. Mä oon ollut tässä aika monta kertaa. Devil's Mind Hotel. Ollaan Neon Twisterissä nyt. Okei, sit seuraava laite. Beat Special. Special. Okei. Eli nyt mennään tonne Beat Specialiin, eikä me olla käyty siinä niinku kumpikaan, et tää on vähän silleen pelottavaa. Toi oli ihan ok. Siinä oli kovat vauhdit ja Oli kiva. semmonen kiva. Jos joskus meet tohon ylös, niin miettikää, että vaan makaatte sängyssä. Niin. Tohon pysti suoraan ylös. Ei mustekalaa. No sinne on sekin ihan kiva. Mikä on tunnelma? Minkälaista on ollut täällä tähän aikaan? No ihan silleen kivaa. Täällä on kyllä ollut kivaa. Joo. Junkkeri oli hyvä. Se oli varmaan mun lempparilainen. Joo. Beat Special ja Junkkerit on ollut mun mielestä. Joo, ne on ehkä kaikista parhaimmat. Niin. Okei, me mennään nyt Mustekalaan. Ja me mennään nyt tähän Ouluun. Meillä on Lähettiin. Okei, nyt just lähettiin. Aikoillaan silloin. Oh my god. Tää vei tää osui maahan oikeesti äsken. Selvä. Hienoa. Nyt mennään Tukkiokeen. Nyt tulee bonuskierros, joka on mennään boosteriin. Boosteriin, joo. Tuossa luki, että tää on niinku jollekin extreme-laitteista pitäville. Et niinku
varmaan ehkä vielä uudestaan. Mutta joo. Nyt tää video olisi sit tässä ja Muistakaa tykätä videosta ja tilatkaa kanava ja kommentoikaa, jos ootte ollut Powerparkissa joskus. Joo. Kyllä tää Powerpark on ihan 5/5. Joo. On hyvä huipuista. Joo. Mut joo, hei hei! Hei hei!